Kuvittele markkinointikanava, joka tuo sinulle uusia kuulijoita vielä 3 vuoden päästä ilman, että laitat siihen enää euroakaan lisää rahaa. Se ei ole mainoskampanja eikä hakusana mainonta. Se on yksi hyvin tehty podcast-jakso. Ja silti suurin osa yrityksistä laittaa podcastin listalle vasta viimeisenä, jos ollenkaan koko suunnitelmassa, vaikka se voisi olla juuri se tehokkain kanava käytettävissä. Kun yritykset miettivät videomarkkinointia, ne ajattelevat yleensä ensimmäisenä mainosvideota tai lyhytvideoita someen, koska ne ovat tuttuja formaatteja, joita kaikki muutkin käyttävät. Podcast tuntuu jotenkin sivummalta koko kuvassa, ehkä liian rentona formaattina yritykselle, ehkä liian isolta projektilta aloittaa yksin, ehkä ei ollenkaan sellaisena asiana, joka lasketaan varsinaiseksi videomarkkinoinniksi johdon silmissä. Mutta katsotaanpa, mitä podcast oikeasti on tänä päivänä verrattuna siihen, mitä se oli vielä 10 vuotta sitten. Se ei ole enää pelkkä äänitiedosto Spotifyssa niin kuin ennen. Se on kuvattu ja editoitu videosisältö, joka julkaistaan YouTubessa, josta leikataan lyhytklippejä eri somealustoille, joista tehdään litteröinti blogitekstiksi verkkosivuille ja joista jää talteen show notes hakukoneita ja tekoälyhakuja varten pitkäksi aikaa eteenpäin. Yksi ainoa nauhoitussessio, 5 eri sisältömuotoa valmiina käyttöön ilman lisätyötä. Se on tehokkain tapa tuottaa sisältöä, minkä olen nähnyt lähes 10 vuoden aikana tässä alalla useiden eri asiakkaiden kanssa. Vertaa tätä hetkeksi tavalliseen mainosvideoon. Mainosvideo vaatii oman kuvauspäivänsä, oman käsikirjoituksensa ja oman budjettinsa, ja sen elinkaari someympäristössä on usein vain muutamia viikkoja ennen kuin kampanja vaihtuu. Podcast-jakso syntyy samalla vaivalla, mutta tuottaa sisältöä monen kanavaan yhtä aikaa ja elää huomattavasti pidempään ilman lisäkustannuksia. Ja se toimii erityisen hyvin juuri P2P-yrityksille ja yksittäisille asiantuntijoille, koska podcast antaa tilaa selittää asioita syvällisesti ja rauhassa ilman mainosvideon 30 sekunnin pakkoa tiivistää kaikki muutamaan iskevään lauseeseen, jotka unohtuvat nopeasti. Suomessa podcast-kuuntelu on kasvanut tasaisesti viime vuosina ja yhä useampi kuuntelija on juuri se aikuinen, työssäkäyvä ihminen, joka tekee ostopäätöksiä omassa organisaatiossaan. Kuuntelu tapahtuu usein hetkinä, jolloin ihminen ei voi katsoa ruutua ollenkaan. Autossa, lenkillä, kotitöissä. Se tarkoittaa, että podcast tavoittaa yleisön silloin, kun muut kanavat eivät pysty tavoittamaan sitä lainkaan ilman kilpailua huomiosta muiden sovellusten kanssa. Miksi podcast toimii sitten P2P-markkinoinnissa? Ensimmäinen syy on luottamus, joka on kaiken P2P-myynnin ehdoton ydin pitkällä aikavälillä. Kun potentiaalinen asiakas kuuntelee sinua puhumassa 40 minuuttia omasta alastasi ilman keskeytyksiä tai leikkauksia, hän oppii tuntemaan äänesi, ajattelutapasi ja asiantuntemuksesi paljon syvemmin kuin mikä tahansa mainos pystyisi koskaan välittämään lyhyessä ajassa. Tämä on juuri se sama periaate kuin yritysvideoissa. Luottamus rakentuu ennen ensimmäistä kontaktia, mutta podcastissa se rakentuu vielä henkilökohtaisemmin, koska ääni kulkee mukana työmatkalla, lenkillä tai autossa aivan arjen keskellä eikä vaadi täyttä huomiota. Toinen syy on pitkäikäisyys, joka erottaa podcastin monesta muusta someformaatista selvästi. Somepostaus elää muutaman päivän ennen kuin se hukkuu uusien julkaisujen alle syötteessä tai unohtuu. Podcast-jakso sen sijaan elää vuosia eteenpäin ilman lisätoimenpiteitä. Se ilmestyy hakutuloksissa, se ilmestyy YouTube-suosituksissa ja uudet kuulijat löytävät sen vielä kauan sen jälkeen, kun se on alun perin julkaistu, joskus vuosien viiveellä. Se on täsmälleen sama logiikka kuin pitkän YouTube-videon kanssa. Kertaalleen tehty sisältö, joka tuo tulosta pitkään ilman lisäinvestointia jälkikäteen vuosi toisensa jälkeen. 3. syy on formaatin joustavuus, joka avaa yritykselle kokonaan uusia aiheita käsiteltäväksi. Podcast sopii monen tilanteeseen, jotka eivät sovi tavalliseen mainosvideon ollenkaan. Syvällinen asiakastarina kokonaisuudessaan alusta loppuun, alan trendien perusteellinen läpikäynti useasta näkökulmasta, oman tiimin asiantuntijan haastattelu hänen erityisosaamisestaan tai yhteistyökumppanin kanssa käyty avoin ja rehellinen keskustelu. Kaikki nämä rakentavat auktoriteettia tavalla, johon 30 sekunnin mainos ei koskaan pysty yksinään, vaikka se olisi äärimmilleen hiottu. 4. syy, joka usein jää huomaamatta. Podcast madaltaa kynnystä saada vaikuttavia vieraita mukaan sisältöön. Asiakas, kumppani tai alan vaikuttaja suostuu paljon helpommin 40 minuutin keskustelun podcastissa kuin esiintymään perinteisessä mainosvideossa käsikirjoitetulla repliikillä. Se avaa yritykselle pääsyn ääniin ja verkostoihin, joita ei muuten saisi mukaan omaan sisältöön ollenkaan. No miten podcast sitten liitetään osaksi videomarkkinointia?
Tässä käytännön puoli, eli miten tämä kaikki tehdään oikeasti todellisessa yrityksen arjessa rajallisilla resursseilla. Podcastia ei kannata ajatella erillisenä projektina muusta markkinoinnista, vaan sen ytimenä ja pohjana kaikelle muulle tekemiselle. Ensin tulee nauhoitus, yksi jakso kuvattuna ja äänitettynä studiotasoisesti kunnollisissa olosuhteissa ilman häiriötä. Tähän kannattaa varata kunnolliset tilat ja laitteet alusta lähtien, koska äänenlaatu on podcastissa jopa tärkeämpää kuin kuvanlaatu. Huono ääni karkoittaa kuuntelijan jo minuutissa, kun taas hieman heikompi kuva ei niinkään haittaa kokonaiskuuntelukokemusta samalla tavalla. Sitten tulee leikkaus, joka on koko prosessin arvokkain ja työläin vaihe. Yhdestä 40 minuutin jaksosta saa helposti 3-5 erillistä lyhytklippiä somen eri kanaville, yhden pidemmän version YouTubeen kokonaisena ja valmiin pohjan blogikirjoitukselle tai LinkedIn postaukselle myöhempää käyttöä varten. Tämä on se kohta, missä podcast eroaa muista formaateista eniten. Yksi ainoa kuvauspäivä tuottaa sisältöä viikoiksi eteenpäin kaikille muille kanaville ilman, että tarvitsee järjestää uutta kuvausta. Sitten tulee julkaisu useille alustoille samanaikaisesti. Spotify, Apple Podcasts, YouTube ja lyhyt klipit sinne, missä oma yleisösi muutenkin liikkuu päivittäin arjessaan. Kannattaa myös miettiä etukäteen, kuka jaksosta vastaa julkaisun jälkeen. Kuka jakaa sen omalla LinkedIn-profiilillaan, kuka vastaa mahdollisiin kommentteihin, kuka seuraa kuuntelulukuja. Ilman selkeää vastuunjakoa moni muuten hyvä jakso jää hiljaiseksi julkaisun jälkeen. Show notes ja litteröinti tukevat löydettävyyttä perinteisissä hakukoneissa ja nyt myös tekoälyhaussa, koska kirjoitettu teksti auttaa tekoälyä ymmärtämään tarkemmin, mistä jaksossa oikeasti puhutaan ja missä kontekstissa. Käytännön vinkki lopuksi ennen kuin aloitat. Älä aloita liian isosti heti alussa suurilla lupauksilla. Yksi säännöllinen jakso kuukaudessa, tehtynä kunnolla ja huolella loppuun asti, on paljon parempi kuin viikoittainen jakso, joka loppuu 3 kuukauden päästä resurssien puutteeseen ja jää kesken. Säännöllisyys rakentaa yleisöä ajan myötä pikkuhiljaa, ei satunnaisuus tai liian kunnianhimoinen alkuvauhti, joka ei kestä. Toinen käytännön vinkki. Mieti jakson aihe aina kuulijan ongelman kautta, jonka teidän tuote tai asiantuntijuus ratkaisee. Ei oma yrityksen niin sanottu minä-agendan kautta. Jakso, joka vastaa kysymykseen, jonka asiakas oikeasti miettii, toimii paljon paremmin kuin jakso, joka on rakennettu vain esittelemään omaa osaamista ilman selkeää lähtökohtaa kuulijalle. Podcast ei ole sivuprojekti videomarkkinoinnissa, se voi olla sen tehokkain yksittäinen osa koko strategiassa pitkällä aikavälillä. Se rakentaa luottamusta syvällisemmin kuin mainos koskaan pystyisi, se elää pidempään kuin somepostaus koskaan elää ja se tuottaa raaka-ainetta monen muuhun kanavaan yhdellä ainoalla kuvauspäivällä kuukaudessa. Jos yrityksesi haluaa rakentaa auktoriteettia omalla alallaan pitkällä aikavälillä ilman jatkuvaa lisäbudjettia, podcast on yksi tehokkaimmista tavoista tehdä juuri se. Verrattuna monen muuhun markkinointikanavaan podcast on myös poikkeuksellisen kustannustehokas pitkällä aikavälillä, koska yksi kuvauspäivä tuottaa materiaalia moneksi viikoksi eteenpäin, eikä sisältöä tarvitse ostaa uudestaan näkyvyyden ylläpitämiseksi, kuten mainonnassa yleensä täytyy tehdä jatkuvasti.